No niin, ja terve taas vaan kaikille. Nyt mä ajattelin tehdä semmosen videon, jossa te katsojat, niin kuin te kaikki siellä, jotka katsoo tätä videota, niin saatte lähettää mulle niissä kommenteissa, jotka on tuolla alapuolella, niin kommentteja ja kysyä multa tosi paljon kysymyksiä. Ja mä sain justiinsa 44 minuuttia sitten tai parikymmentä minuuttia sitten, niin sain semmosen kommentin, että jotenkin, että näytä sun peukaloa. Kyllä mä tiedän, että ihmiset, jotkut meidän luokkalaiset ja meidän koululaiset tietää, että mulla on niin kun jäänyt vasemman käden peukalo jäänyt auton oven väliin. Ja nyt mä voisin sen teille näyttää. Elikkä se on tollainen. Mä en tiedä ihan näyttäkö te. Anteeksi. Näetteköhän te? Mä näyttäisin tosta noin. Joo. Niin semmoinen on minun peukkuni. Ja okei. Voitte tulla kysymään multa niitä kysymyksiä. Ja sitten toinen niistä, tai tosta äsken sai semmoisen kysymyksen multa, tai joltakin muulta henkilöltä, että miksi aloitit tupaamisen? Mä vastasin siihen jo, mutta voin kertoa sen teille kaikille, ettei tule mitään epäselvyyksiä. Elikkä mä aloitin YouTubamisen vaan sen takia, koska mulla ei ole mitään harrastusta, ja mä halusin, että musta tulisi semmonen niin sanottu cool, että semmoinen että mut tunnistetaan kaduilla ja muuta tommoista, että mua tunnistetaan kadulla ja silleen. Ja se on ainoa tapa ilmaista itteen. Joo, mutta kiitos kaikille kommentoijille ja kommentoikahan lisää ja kysykää kysymyksiä. Se on mun puolesta taas ensi kertaan. Moikka!